Hei, mulla olisi tällainen ehdotus, jota mä ajattelin viedä eteenpäin. Kun mä oon tosi innostunut joogasta, niin mietin semmoista, että järjestettäisiin täällä meidän kirkossa joogamessu. Kaikki tois niinku omat joogamatot ja voitais polttaa suitsukkeita. Otettaisiin joku panhuiluryhmä esiintymään. Vois kantaa noi kirkonpenkit veks täältä, ehkä meditoitaisiin yhdessä. Meditoitaisiin? No mitä? Tää on kuule kirkko ja täällä rukoillaan. Täällä liitetään nätisti kädet ristiin, eikä laiteta niitä solmuun niin kuin jossain joogassa. Mut siis mun ajatus on, että tätä kautta vois vähän laajentaa tätä kirkollista agendaa. Ehkä saatais tätä myöten vähän uutta porukkaakin mukaan. Avattais rohkeasti ovet. Ei kuule todellakaan mitään joogamessua ruveta täällä järjestämään. Mitä vikaa meidän Jumalan palveluksissa on? Mutta on niitä hevimessuikin järjestetty. Ja kävijöitä riittää enemmän kuin he näissä tavisistunnoissa. Niin, ja jos tuolle linjalle lähdetään, niin kohta meillä on kirkossa lemmikkieläinmessutkin. Tehdään kirkosta messukeskus. Matkailumessut ja muotimessut voitaisiin pistää pystyyn. Niin. Rauhoitu, Pirkko. Ei se Linda nyt sentään mitään passirajattia tänne esiintymään ehdottanut. No ne ei ainakaan olisi mitkään tunkkaset messut. Onko mä aistivinani pientä muutosvastarintaa täällä? Ai pientä. Joogahan vaan modernia kaupunkilaista elämäntapaa. Ei sitä tarvii tolleen demonisoida. Jooga kuuluu hindulaisuuteen, joten kyllä minä sanoisin Tuomoiselle, että jyrkkä ei. Samaa mieltä. Potut pottuina. Niin no, voidaanhan me tietysti edetä silläkin linjalla, että ei muuteta kirkon toiminnasta yhtään mitään. Museoidutaan paikoillemme. Kannatan. Ei. Kyllä se sinun ehdotuksesi oli, Linda, aivan hyvä. Järjestetään vaan joogamessu. Ja lyödään samalla vetoa, tuleeko sinne ristin sielua. Täytyy katsos muistaa, että kirkkoon pitää mahtua meitä perinteitä kunnioittavia tavan ihmisiä. Ja meitä avomielisiä etsijöitä. Ajat muuttuu ja meidän pitää pysyä kehityksessä mukana. Kirkko ei kuitenkaan ole mikään saari tässä yhteiskunnassa. Siitä olen täysin samaa mieltä.